Heippa! Tänään kuvaillaan tää hyvin paljon toivottu high jump tutoriaali. Ja mä oon hakenut näitä tarvikkeita tähän nyt valmiiksi ja leikannut noi palaset. Elikkä mulla on tossa noita suoria hihnoja muutamat. Toi pidemmin, niin niistä tulee ohjat ja sit tossa on siihen taaempaan turparemmiin. Tässä on tällainen vähän leveämpi pala, se tulee otsapantaan. Sitten noita D-rinkuloiden kiinnitystä varten mulla on tossa muutama tollainen kapea hihnanpätkä. Ja sitten nämä muut suitsien palat on täällä. Eli tosta tulee se turpahihnan yläosa. Ja sittenhän mä oon leikannut ton niska-poskihihna-yhdistelmän. Eli mä tein ton niskahihnan tällä kertaa yhdistettynä. Eli tässä nämä suorat on se, joka tulee niinku kuolaimille, eli kuolainremmit. Ja sitten nämä muotoilut tässä, niin nämä on itse se poskihihnaosa. Ja mä jätin tällaiset eliöt tänne päihin, että mä saan sitten noi pyöreät osat tosiaan kiinnitettyä. Ja nämä on sitten sen etumaisen turparemmin ja tähänkin jätin tollaset, että saan sitten tänne tavallaan sisälle kiinnitettyä ton pyöreän osan. Mutta nämä voi siis ihan olla suorina, että ei tarvi jättää tätä tavallaan neljetä niin kuin tähän, että ton voisi leikata niin kuin tommalliseksi vaan. Ja sitten mä tein jo toisen tällaisen pyöreän osan. Ihan tekonahasta oon käsin tehnyt ja ommellut kiinni ja tästä tulee sitten se toinen pyöreä osa. Mä näytän miten se tehdään. Ja sitten muut materiaalit mitä tarvitaan, niin tietenkin sakset ja kuumaliima. Ja tällä kertaa myös neula ja lankaa. Ja siis kuumaliimahan ei ole pakollinen, että voitte vaan ommella ne suitset. Sitten metalliosia tarvitaan kuolaimet. Mulla on itse tehnyt nivelkuolaimet tossa. Sitten näihin tarvii 2 soljet. Ja mä käytän tällä kertaa aitoja solkia. Ja niitä varten mulla on myös noin reikäpihdit tossa. 2 tällaista pientä D-rinkulaa. Ne voi myös olla pyöreitä rinkuloita. Mutta mä käytän D-rinkuloita. Ja noiden halkasia on vähän vajaa 10 milliä. Eli ne on tosi pieniä. Mutta joo, mä näytän nyt ensin, että miten tämä pyöreä osa tehdään, joka siis tulee siihen turpahihnaan. Lähtee siis tuosta niin kuin kaarevasta kohdasta tällaisen kaarevaan asentoon. Niin, jotta saadaan kaikki nämä osat nyt valmiiksi tähän, niin mä näytän, että miten se tehdään. Ja ihan siis jossain isommissa marketeissa askartelutarvikepuolella myydään tollaisia pyöreitä nahkaremmejä. Ainakin itse olen nähnyt Prismassa ruskeita ja mustia. Eli ne on ihan hyvä vaihtoehto, jos teette ruskeat tai mustat suitset, mutta mä teen tällä kertaa pinkit, niin mä teen myös nämä pyöritellyt osat itse. Ja tosiaan ton osan ei ole pakko olla pyöreä. Siitä voisi tehdä esimerkiksi vähän yksinkertaisemmatta, taittaisi vaan tollasen hihnanpalan niin kuin kaksinkerroin, että siitä tulee niin kuin pikkasen paksumpi. Mutta me tehdään nyt niin sanotusti vaikean kautta, eli tehdään pyöritellyt hihnat tohon. Ja mä näytän nyt ensin, että miten se tehdään. Joo, mä koitan nyt saada mahdollisimman hyvin pidettyä tarkennettuna tämän. Mutta tosiaan tällaista pyöreitä nahkahihnaa varten tarvitaan about tällainen 2 sentin levyinen tekonahkapala. Eli ihan tällainen vaan suora. Ja mä teen näistä nyt about oikein mittaiset heti kättelyssä. Niin tämän pituuden voi mitata tosiaan, se tulee niinku tähän. Menee tavallaan tosta turpahihnan läpi. Niin suunnilleen niin kun ylettyy tähän suun yläreunaan. Ja sitten kun täältä tulee tää poskihihna, kuvitellaan, että se lähtisi sopivasti siitä. Vähän tuolla pyöreällä varmaan helpompi näyttää. Se tulee tosiaan kiinnittyy tähän kaarevaan osaan poskihihnaan. Ja sitten se menee täältä niin kun tähän tulee toi leveä turparemmi, joka on täällä suht ylhäällä turvassa. Niin se menee niin kun siitä läpitte. Ja sitten tässä se kiinnittyy niin kun taas tollaiseen suoraan kappaleeseen. Elikkä tää ei tuu niin kun jatkumaan tää koko turpahihna tällaisena pyöreänä, vaan tähänkin päähän vielä kiinnitetään sellainen pala. Ja mä oon ihan pikkasen nyt jättänyt niin kun tätä pidemmäksi kuin mitä toi tarkka mitta olisi, koska se ei haittaa, että se on vähän liian pitkä, mutta se, että jos on liian lyhyt, niin sit sen kanssa on tosi vaikea työskennellä, sitä ei saa tänne kiinnitettyä kunnolla. Mä tiedän, että tää on tässä kohtaa varmaan nyt aika epäselvää vielä, mutta eiköhän se tässä tutoriaalin myötä pikkuhiljaa selvene. Ja siis tosiaan high jumpit ei ole mikään yksinkertaisin suitsimalli tehdä. Jos ootte ekaa kertaa keppareille tekemissä suitsia, niin en suosittele tätä suitsimallia. No joo, mä koitan pyöritellä tän tässä mun polvea vasten. Ja jos jotain mittoja nyt haluatte, niin tämä pyöreä pala ja myös siis tämä, josta tehdään toi pyöreä, niin tää on about 7 senttiä pitkä mulla. Eli siis tämä tosiaan tehdään niin, että ihan pyöritetään tämä pala tästä. Ja mä lähden täältä toista päästä, eli ihan tiukasti rullataan tämä tähän. Ja sit mä otan täältä tällaisen ihan pienen nuppineulan, laitan sen tohon, että se pysyy paikallaan. Ja sit toisen tohon kohtaan.
Eli näin nyt on toi toinen pää tosiaan rullattu. Ja tarkistan, että siitä tulee about saman paksuinen, mitä toi toinen on. Kyllä. Ja sitten otetaan ihan neula ja lankaa. Eli tosiaan ommellaan tämä avonainen reuna tästä kiinni tuohon rullattuun osuuteen. Eli mä aloitan ihan täältä rullan päästä. Eli täällä on monta kerrosta. Niin mä pistän näiden kaikkien sisimpien kerroksien läpi ja tuon sen tosiaan tohon ulos. Sitten vaan solmu tohon. Eli nyt se pysyy tuosta päästä kiinni. Ja sitten lähdetään tosiaan ompelemaan tätä reunaa. Eli pistetään tähän niinku rullattuun osuuteen siitä läpi ja sitten tähän reunaan. Tää on nyt äärettömän vaikea näyttää, mutta tulee siis tosta nyt läpi. Ja sen voi ihan ommella tälleen, mutta mä teen tohon sellaisen siistimmän reunan tästä langasta. Eli pistän aina tästä niin kun langan läpi ton, jotta siihen tulee tavallaan tollanen niin kuin silmukka. Sitten taas vaan pistetään rullaan ja sitten tän niin kuin irtonaisen reunan tosta läpitte. Ja siis ihan tällä tavalla jatketaan. Eli neula tulee tosta rullatusta osuudesta läpi ja se tulee tänne niin kuin irtonaisen reunan puolelle tähän niin, että saadaan tosiaan ommeltua nämä kiinni rullaksi tohon. Sitten on päästy about tuohon nuppineulan kohtaan. Niin sitten vaan rullataan täältä lisää. Tän koko palanhan voi rullata kerrallaan, mutta nuo nuppineulat kyllä sitten pistelee aika helposti käsiin. Niin sen takia mä teen niin kuin vähän kerrallaan. Joo, mä ompelen tän nyt tästä loppuun. Toivottavasti pääsitte jyvälle, että miten tää tehdään. Tää on pikkusen vaikea näyttää ja selittää nyt. Tää on niin pientä näpräystä nyt tässä. Mä nyt en saanut ihan tuohon lähelle tarkennettua tätä. Mutta siis tosiaan tossa näkyy toi reunan ommel. Eli tosiaan tekonahasta pyöritelty tällainen pala ja sit mä vaan ompelin sen tuohon kiinni, että se ei lähde aukeamaan. Tosiaan tänään kootaan suitset tän myyntihepan päälle. Ja mä nyt koitan vähän selittää paremmin niskahihna, poskihihna härveliä. Ja jos tekee paperista kaavan, niin se auttaa aika paljon. Mä tein tällaisen ikään kuin paperimallin ennen kuin mä leikkasin sen tuosta tekonahasta. Ja voi olla, että mä laitan tän myyntiin kaavana. Eli jos teillä on vaikeuksia leikata näitä muotoja, niin multa pystyy sitten ostamaan tämän. Eli näyttää tekonahasta leikattuna tältä. Ja mä teen myös tästä itse niskaosasta, eli tää on niinku niskahihna, joka tulee tonne korvien taakse. Niin mä tein siitä nyt tällä kertaa kanssa vähän tällaisen muotoilun ja niinku paksumman kuin yleensä. Ja tässä nyt on siis poskihihnat yhdistettynä. Eli se voisi ihan leikata, että tää niinku, joka on nyt suora hihna, joka tulee kuolaimille, eli kuolainremmiksi, niin se pystyisi ihan olla ihan tollainen normaali suora hihna. Jotta se ei ole pakko olla kiinni tässä, mutta mä ajattelin nyt tehdä yhdistetyn niskahihnan kerrankin. Eli ne on tässä nyt vaan yhdessä, että niitä ei ole erilleen leikattu. Ja tää ylempi hihna tässä on siis se, joka tulee kuolaimille. Ja sitten nämä alemmat hihnat, joissa on tää kaari, niin tää on se poskihihnaosuus, joka tulee siis turpahihnalle. Miten tän nyt niin kun leikkaisi ja sovittelis? No, apuna käytetään, että laitetaan kuolaimet suuhun. Ja sitten mä oon leikannut tästä niin kuolainremmeistä nyt oikein pituiset, että ne ylettyy hyvin tonne kuolaimelle. Ja sitten tää poskihihnan muotoilu, niin siitä tulee tällainen pikkusen kaareva. Se tulee olemaan siis täällä kuolainremmin alla, mutta mä näytän sen tässä päällipuolella tietenkin, että te nyt näette sen. Se on täältä niskaosuudesta, se voi olla ihan suora, mutta sitten se lähtee pikkusen tästä niin kuin kaarevasti alaspäin. Ja on, tässä ylhäällä myös on tällainen pieni kaari. Ja tässä tosiaan kannattaa käyttää apuna ihan noitten oikeitten high jump suitsien kuvia. Eli mäkin otin sieltä ihan mallia ja sen avulla sitten leikkailin tosta oikean mallisen. Ja mulla on täällä nyt tällainen ylimääräinen lärpäke, jotta mä saan sitten ton pyöreän osan paljon helpommin kiinnitettyä tänne niin kuin sisään. Mutta ihan ei tarvi siis olla tätä lärpäkettä, mutta se on nyt itsellä vaan totesin, että se on ehkä helpompi tehdä näin. No joo, tässä vielä yritän vähän paremmin näyttää tuota muotoa. Mutta siis ehkä hankalin muoto leikata on tää poskihihnat, eli nämä kaarevat osat. Ja se voi tehdä, että se olisi niin kuin tästä kohtaa ihan suora, eli tää on se osa, joka tulee niskan taakse. Mullahan on tässä nyt tosiaan yhdistetty niskahihna, eli siitä tulee 2 poskihihnat kuolainten ja sitten tää itse turpahihnan. Mutta siis joo, kannattaa katsoa oikein hepan suitsista mallia.
että miten nämä niin kuin poskihihnan muodot pitää leikata. Ja sitten mittailla hepan päälle, että missä kohtaa se mitä loppuu. Ja tästä siis jatkuu sitten niin kuin se pyöreä remmi. Mutta mä laitan tämän kaavan myös myyntiin tonne mun myyntisivuille. Joten jos haluatte sen ostaa, niin tosiaan löytyy osoitteesta www.sharehobbyhorses.blogspot.com. Ja siis tosiaan nämä pyöreät osat, mitkä me tehtiin, nehän tulee siis lähtee tästä turpahihnan poskiremmistä tänne ylöspäin. Ne on osa tosiaan tuota turpahihnaa. Ja me voitaisiin nyt aloittaa ihan tää suitsien tekeminen siitä, että mä kiinnitän nämä pyöreät osat näihin poskihihnoihin, eli poskihihnan jatkoksi. Eli tämän kaarevan osan jatkoksi tänne päähän kiinnitän, laitan siihen vähän kuumaliimaa ja sitten mä ihan ompelen tämän, koska tosiaan toi tekonahkapinta ei pysy kuumaliimalla hyvin. Ja mä kiinnittelen nämä nyt niin kuin molemmille puolille jo valmiiksi. Nyt meillä on kiinnitelty tosiaan nämä pyöreät osat tänne poskihihnoihin. Mä pidän noi kuolaimet tossa nyt, että saadaan niiden avulla vähän mittailtua. Katon ton niskahihnan tonne oikealle kohdalle. Mä taitan nyt nämä kuolairemmit tähän hepan otsalle, että ne ei meitä tässä häiritse. Eli älkää häiriintäkö nyt noista. Mutta siis tehdään näitä poskihihnoja nyt ensin. Ja mä teen nyt tän itse pääturvahihnan ensin, koska se on se, mistä high jumpit tunnistetaan. Ja se on tavallaan isoin vaihe tässä. Elikkä nämä pyöreät osat on nyt kiinnitelty näihin kaareviin poskiremmeihin. Se lähtee tällä hetkellä tästä ylöspäin. Sitten tämän kuolaimen avulla katsotaan, eli se tulisi vähän niin kuin tähän kuolaimen ympärille, tää pyöreä osa. Ja sitä varten me tarvitaan nyt tää turparemmi tähän. Ja tää on nyt about 2,5 senttiä leveä tällainen pätkä. Pituutta noin reilu 20 senttiä. Siitä saa vielä vähän lyhennellä. Eli tää tulee niin, että katsotaan poskiremmi oikeaan kohtaan, niin tää pyöreä hihnahan menee sitten tänne turpaosan läpi täältä. Tehdään nyt tää itse turparemmin niin kuin päällyosa tänne. Eli mä laitan nyt niin kuin kaksinkerroin tän hihnan tähän pyöreän remmin ympärille, vähän siitä mittaan. Tää remmi on tosiaan täällä aika ylhäällä turvassa, se olisi tossa kohtaa. Laitan nyt vähän sitä nuppineulalla tosta kiinni, että saadaan mitattua myös toi toinen puoli. Eli täällä toisellakin puolella on nyt tämä poskiremmi, johon kiinnitettiin tää pyöreä osa. Ja sekin samalla tavalla. Poskiremmi on oikeassa asennossa ja kohdassa suunnilleen. Kuolain olisi tossa, niin tää tulee about tuohon kohtaan. Katsotaan edestäpäin vielä, että on suht samalla korkeudella. Siihenkin nyt vähän nuppineulalla merkkiä. Tästä nyt pystytte edestäpäin näkemään tän se turpaosan. Eli se on hyvin tässä turvan päällä vaan tällainen aika lyhyt ja yleensä leveä osa. Tää on nyt aika vaikea kohta taas näyttää. Mutta mä kiinnitän nyt niin kuin kuumaliimalla nämä oikeaan kohtaan mitatut palat niin, että tähän tulee siis lenkki tämän pyöreän osan ympärille. Eli se on nyt nämä päät niin kuin liimattu tosta. Eli tavallaan tää reilu 20 senttiä pitkä leveä pätkä, mikä meillä tässä oli, niin tää on nyt se keskikohta, missä tämä on kiinnitettynä. Eli taitoin sen kaksinkerroin tosta. Ja sitten tämän toisen pään mä laitoin niin kuin tämän tekonahkasuikaleen toisen pään tohon ympärille. Ja nyt mä vähän lyhennän tätä. Nyt mä sitten liimaan tämän alareunan täältä kiinni. Eli nyt se on molemmilla puolilla toi tekonahka. Eli siinä on se turpaosa. Nyt mä vähän laitan näitä poskihihnoja nuppineulalla kiinni, että ne pysyy pikkusen paremmin paikoillaan. Sitten me tarvitaan vastakappaleet tänne nyt, että mihin nämä niin kuin pyöreät remmit jatkuu. Eli siitä tulee tähän kohtaan niin kuin turparemmi. Ja mulla on täällä nämä pätkät valmiina. Ja näissäkin on päässä tällainen leveämpi kohta, että tässä on helppo kiinnittää tähän jatkoksi. Eli nyt vaan katsotaan, että miten pitkälle tätä pyöreätä osaa halutaan jatkuvan. Että se nyt ei ihan noissa oikeissa high jumpeissa ei tuu tänne niinku suun päälle. Eli nyt meillä on tässä tää toinen puoli. Eli tämän pyöreän osan jatkoksi kiinnitetään vaan tällainen suora hihna. Ja se lähtee sitten tänne niinku leuan alle, suunnilleen tälleen. Mä pidän nämä kuolaimet nyt tässä mallina, koska tosiaan tää tavallaan kaareva pyöreä osa tästä tulee niin kuin ikään kuin kuolainten ympärille. Niin mun on nyt siitä helppo katsoa. Sitten vielä tänne toiselle puolelle pitää kiinnittää tämän pyöreän remmin jatkoksi tällainen suora.
Ja sen takia mulla on tässä päässä tavallaan tällainen neliö, että mä voin vaan ikään kuin kääriä sen tän hihnan ympäri. Mutta siis ihan voi tehdä pelkän suoran remmin, että ei tarvitse tälleen nyt hifistellä niin kuin mä teen. Mä tosiaan nyt mittaan, että näistä tulee saman mittaiset, eli että tätä pyöreät osaa jää tismalleen saman verran näkyviin molemmilta puolilta. Ja sitten mä kiinnitän myös tämän toisen puolen. Ylhäältä päin tää turparemmi näyttää nyt tältä. Eli turvalle tulee tää leveä osa. Nää lähtee tänne niin kuin pään alle. Ja tälle puolelle pitäisi kiinnittää solki, koska tää on niin kuin hepan tavallaan oikea puoli. Niin katsotaan, että nämä on nyt kaikki täällä oikeissa kohdissaan. Vähän lyhennän tätä hihnaa nyt täältä. Ja sitten kiinnitetään nyt tähän päähän solki. Siinä meillä on nyt päässä solki. Eli tää remmi tulee täältä poskihihna, pyöreä osa ja sitten tässä on tää suora osa taas. Se lähtee tänne pään alle. Solki on about tässä niin kuin keskellä päätä. Sitten tää vastapuoli vaan pujotellaan täältä soljen läpi. Vähän mittaan, että mihin kohtaan nuo reijät pitää tehdä. Sitten teen parit reijät siihen. Mä vähän lyhentelin tätä päätä jo. No joo, meillä olisi tässä nyt tää tavallaan pääosa tästä turparemmista valmiina. Eli tää, mikä on niin kuin se tavallaan high jumpien pääosa, eli kaarevat poskiremmit. Sitten tää pyöreä osa tästä, joka menee tän leveän turpahihnan niin kuin läpi täältä. Ja sitten tosiaan tulee tänne turvalle ihan normaali turpahihnakiinnitys. Tehdään tää turpahihna nyt tosiaan loppuun ennen kuin mä kiinnitän näitä kuolainremmejä. Eli pitäisi kiinnittää tällainen toinen turparemmi. Eli high jumpeihin ei tule ollenkaan leukahihnaa, joka tulisi tavallaan täältä niin kuin niskan takaa normaalisti, vaan high jumpeissa on toinen niin kuin turpahihna täällä suht kaukana, joka tavallaan myös toimittaa sen leukahihnan virkaa. Ja aloitetaan sen tekeminen nyt sillä, että otetaan täältä nämä pienet D-rinkulat. Ja sit mulla on tällaiset lyhyet kapeat tekonahkasuikaleet. Niin ihan vaan pujotan sen tästä D-renkaan läpi. Siihen tulee tällainen lenkki. Mä liimailin sen tosta kiinni. Eli nyt meillä on nämä D-renkaat kiinnitettynä tällaisten lyhyiden hihnojen päähän. Nämä nyt ei ole todellakaan oikeassa mitassa vielä, mutta siis tällaiset ihan lyhyet pätkät. Eli nämä D-renkulat tulee tänne poskihihnoihin, jotta me saadaan sitten pujotettua se toinen turparemmi tosta, eli se taaempi turparemmi. Sitten mä koitan nyt sovittaa nämä niin kuin about oikeille kohdille. Eli mä käytän tässä nyt oikeitten suitsien kuvaamallina. Ja sitten että tää taaempi turpahihna lähtee niin kuin suunnilleen tästä leuan edestä, että se ei tulisi niin kuin leuan päälle ja että se ei olisi liian edessä täällä. Niin about tohon kohtaan. Mä kiinnitän nyt saman tien, kun tää mulla on tässä oikeassa kohdassa. Eli noin, nyt toi D-rengas on kiinni täällä hihnan alla. Eli se ei ole ihan tässä niinku kaaren keskellä, vaan pikkusen niinku tuossa edessäpäin. Niin, että sitten se hihna lähtee niinku suhteesta leuan edestä. Sitten mä nyt kiinnitän ton toisen D-renkaan tänne toiselle puolelle. Eli vastakkaiseen kohtaan. Ja siinä. Nyt on toisellakin puolella toi D-rinkula tossa. Ja siis nämä voi ihan hyvin olla pyöreät rinkulat myös. Että ei ole pakko olla D-rengas. Ja sitten tehdään tää turparemmi. Eli taaempi turparemmi, joka lähtee siis, joka siis tulee kiinni näihin D-rinkuloihin. Ja aloitetaan sillä, että kiinnitetään uuden remmin päähän solki. Nyt on tosiaan täällä hihnan päässä solki taas. Ja sitten tänhän pystyy tehdä ihan vaan silleen, että kiinnittäisi tähän D-rinkulaan tämän turpahihnan niin, että niinku liimaisi sen tähän. Mutta mä teen siitä sellaisen, että sitä saa tavallaan niinku liikuteltua. Eli mä pujotan tän hihnan nyt täältä ja mittaan, että tää solki tulisi about tänne niinku pään alle. Siis pujotan sen niinku, että se on kaksinkerroin täällä. Pujotetaan tässä toisen puolen D-renkaasta. Se on nyt siellä D-renkaasta, tulee pään ali, toisesta D-renkaasta läpi. Ja sitten mä laitan tosiaan kaksinkerroin tämän. Eli pujotetaan tää pää nyt täältä soljen läpi. Eli näin, se tulee sinne niinku kaksinkerroin. Teen reijät tähän ja lyhennän tämän pään. Nyt meillä on tämä itse pääosa valmiina, eli tämä niin kuin turpahihna. Sitten nyt kun meillä on toi turpahihna täysin valmiina, niin kiinnitetään saman tien nämä kuolainremmit, jotka mulla siis oli tässä otsan päällä äsken, että ne ei nyt ollut tuossa edessä kun tehtiin turpahihnaa. Elikkä ne tulee myös täältä yhdistetyltä niskahihnalta, ihan tällaiset suorat palat. Ja tosiaan kuolainremmihän tulee aina niinku turpahihnan päälle, eli se tulee tähän päälle nyt. Mä kiinnittelen nämä suorat palat täältä molemmilta puolilta nyt kuolaimeen.
Ja siis tää voisi olla ihan koko matkalta vaan tällainen suora remmi, mutta mulla se on nyt yhdistetyssä niskahihnassa tässä. Eli kiinnitän nää tänne kuolaimiin nyt, mittailen ne oikein mittaiseksi, katon, että kaikki hihnat pysyy suorassa ja oikealla kohdillaan. Eli siinä on nyt kuolainremmit tosiaan kiinni. Seuraavana tehdään otsapanta. Eli mulla oli täällä tää 1,5 senttiä leveä. Eli kuten yleensä, niin otsapanta kiinnitetään tähän hihnojen ympärille. Kiinnittelen sen tosiaan tähän molemmilta puolilta nyt. Eli tää on ihan samanlainen peruskiinnitys, mikä niinku muissakin suitsissa tuossa otsapannassa on. Eli vaan hihnojen ympärille tohon. Tässä on tosiaan tää high jumpien pohja nyt. Eli otsapanta kiinnitetty. Sitten puuttuu enää ohjat, jotka me tehdään seuraavana. Eli ihan perinteisesti pitkä pätkä täältä. Ja kiinnitetään ensin toiseen kuolainrinkulaan. Sitten me mittaa oikein mittaiseksi. Eli täältä kaulan takaa. Tulee tosiaan tänne toisen puolen kuolainrinkulaan. Mitataan oikein pituiseksi. Ja siinä on nyt kokonaan suitsit valmiina. Mä käyn vielä vähän tuolla mun varastossa katsomassa, että löytyisikö tähän joku kivat koristeet. Mutta joo, mä laitan nyt vielä ompeleet näihin niin kuin pyöreisiin osiin, että ne pysyy varmasti paikallaan. Tässäpä meillä on valmiit high jump suitset ja mä laitoin niihin tosiaan koristeet. Tuossa turvalla on 3 riviä ja otsassa on sitten 2 riviä. Ja ihan ompelin ne kiinni tuohon käsin. Eli tämän näköiset suitset. Ja nämähän tulee tosiaan myyntiin. Ja samaten toi high jumpien niskahihna, poskihihna yhdistelmä, niin laitan sen kaavan myös myyntiin. Mutta tosiaan ihan nämä valmiit suitset on myös myynnissä. Ja toivotaan, että nyt tästä tutoriaalista oli edes jotain apua. Tiedostan kyllä, että nämä on tosi vaikeat niin kuin näyttää, että miten ne tehdään. Mutta joo, siinä oli tämä tutoriaali. Ja ei tälle videolle nyt muuta. Joten me nähdään sitten seuraavan videon merkeissä. Siihen asti, hei hei!